Nonni, tervetuloa tänne Sipa-jatkepaille taas. Vähän niinku haaveilin tekeväni vaikka mitään tälle E39 talviautolle vaan niin sen taas perinteisesti kävi, että mitään ei kerennyt ja oikeastaan se syy ehkä oli enemmän siitä, että tuo E12-projekti kiinnosti enemmän, niin sen kanssa tullut värkättyä. Niin tää nyt jää vähän taka-alalle, mutta tuo talvi alkaa uhkaavasti lähestyä, niin pitää saattaa tästä liikenteeseen pikkuhiljaa. Ja ainakin yksi ehdoton juttu, mitä mä haluan väkisellä tehdä niistä talauksista, tämä paska rohisuva ketrakki täältä vaihtaa siksi 6-poikkaeläiseksi ZF-päksi. Niin, tehdäänpä se nyt ainakin ja en tiedä kedetäänkö muuta, mutta ainakin tämä vaihelaatiko nyt vaihdetaan. Ja mä niin näkyy, tää on aika eronnut vuotoonkin ihan huolella, että vielä silloin viimeksi kun mä olin pihalla, niin mä en ole vuotanut yhtään vaan. Mistähän se oikein vuotaa, kun onpa vähän erikoinen. Kun täältä on nämä Stefan kohdalta kuiva. Sitä on pohjasta ihan märkättä. En kyllä tiedä mistä vuotaa, mutta eikä siinä aloitetaan tempasemaan pois. Eli ensin pakoputki kartaani, sitten vaihelaatikko ja no sitten pistäänkin jo uutta kossaa paikalle. Eli lähdetäänpä sillä vissiin. No niin, se pitäisi olla irti. Katsotaan lähteekö se tulee. On tiukas. Ja perkele se on tuo. Noin koko.
No niin, tämän pitemmällähän me ei oikeastaan tarvitse päästäkään, että seuraavaksi mennäpä katsomaan mitä tuolla pöydällä, mitä tarvitset pistää paikalleen. Jaa, nyt ennen kuin pultataan tää vaihdelaatikko kiinni, niin on semmonen homma, kun aikaisemmin mitä kerron tästä, että rupean tekemään tämmösen 6-pukalaisen vaihdelaatikko sapin tuohon. Moni kyseli sitten kommenteissa, että mitä osia tähän vaatii, että mä saan tuohon auton paikalle, niin ruvetaanpa käymään. Eli ensinnäkin te tarvitte tämän vaihelaatikon. Tämä on tosiaan ZF GS637DZ. DZ tarkoittaa, että se on dieseli, eli se D-diesel siinä. Tämä ei ole maailman optimein tähän, koska moni saattaa tietää, että dieselissä ja bensassa Bemarissa on semmoinen 10 asteen kallistusero, niin tämä kun dieselin luota lyödään tuohon bensakoneen perään, niin se on pikkusen kierrossa ja toisinpäin. Mutta näitä DZ-luotia, niin näitä saa aivan pilvimmin joka paikasta, niin siksi minäkin semmoisen hommasin. Mutta jos haluatte päästä helpolla tässä asennuksessa, niin ehdottomasti hommatkaa tuo BZ tai oikeastaan BG. Se BG on sama lauta mitä tämä näin, mutta se on Getragin valmistama, mutta se on sama ZF-rakenteelta mitä tämäkin, se vaikka se on tehty lisenssillä vissiin sillä Getragin tehtaalla. Eli GS637BZ olisi kaikista optimein tähän, taikka BG. Jos on B siinä, niin se menee bensaan suoraan. Ja sitten toki tässä dieseliluotossa on vielä vähän huonommat välitykset bensakoneeseen, mutta eiköhän se nyt mene tällä kertaa. Mutta sitten lähdetään tätä eestäpää liikkeelle. Eli ensimmäinen ero noihin vanhempiin luotiin, missä ei ole tämmöisiä tiheällä vuorilla tämä näin, niin on se, että tämä kytkiakseli tämä on lyhkäisempi mitä vanhemmissa luotissa. Eli normaalisti näissä M50-koneissa, M50 ja niin poispäin, niin tämä kytkin-akseli tulee pitemmälle ja se tulee sillä kampurassa siellä on pilottilaakeri, minkä sisään tämä menee. Mutta sitten näissä uudemmissa M5, se taisi olla M54, missä vaihtuu tämä kytkiakseli tämmöiseen, eli niissä se pilottilaakeri ei ole sillä kampuran sisässä, vaan se on tässä vauhtipyörässä sisällä se pilottilaakeri. Tässä on semmoisia vaihtoehtoja, että voitaisiin ostaa vauhtipyörä ja kytkinpaketti ja kaikki, mikä on vaikka esimerkiksi M54 P30 UMP, mikä on sillä BZ-lootalla, niiden paketti tähän näin ja sitten tämä kaikki on bolt on. Mutta meidän ei välttämättä pakko ostaa sitä vauhtipyörää ja kytkintä, vaan voidaan laittaa esimerkiksi tämmönen palikka, eli tämä hakataan sen kampuraan kiinni ja täällä on pilottilaakeri, mikä tulee näin ja tämä työntää tätä pilottilaakeria sen verran eteenpäin, että voin käyttää ihan kun olette alkuperäisiä vauhtipyöriä, eli sen puolesta ei ole mitään ongelmaa. Ja sitten toki on myös semmoisia vaihtoehtoja, että näitä laakereita, jos oikein etit, niin näitä laakereita on paljon paksumpiakin, mutta samaa sisä- ja ulkomittaa ja pistät semmoisen vähän hollille, niin semmoinenkin on periaatteessa mahdollista tehdä. Mutta mä saan tämmöisen nyt edullisesti, tää mennään nyt tällä. Sitten tosiaan voin käyttää sitä autossa olevaa kaksoismassa vauhtipyörää. Ja sitä varten toki kun tämä boori on erilainen, me tarvitaan kytkilevy. Tässä nyt kytkilevy, mitä tää meille sitten muistetaan, että ketrievesiete tulee tänne vaihdelaatikon puolelle. Se menee siihen. Tää riittäisi tähän hommaan, mutta sitten näitä kytkilevyjä oikein varsinkaan tällä boardilla, mikä näissä on, niin näitä ei saa erikseen oikein. Tai saa, mutta ne maksaa sitten enemmän kuin se kytkisetit. Mä ostin sitten ihan koko kytkinsetin ja tämä on tämä kytkinsetti on näistä M47 koneisista tälle 3 DZ-alle, niin tämä on näistä X3 ja 330 XT 4V, niin tämä on kaikista järein kytkin, mitä tähän on saanut. Ja niin semmonen perus M4 lopuksi aika paljon vääntää, niin tähän pystyy softaamaan täysin ongelmitta eikä nää rupea luistamaan. Niin tää on, väittäisin, että tämä on semmonen 600 Newtonin kytki, varsinkin tämä lukkiversio, koska lukilla on hyvä tämä kitkamateriaali näissä levyissä. Niin tämä pitää olla mahdottomasti tämä kytki. Tämä on saman näköinen mitä se nyt on paikallaan, mutta tää kun tällä hipistelen, niin hoksataan paljon paksumpi joka paikassa tämä kytkiasetelma tai painoasetelma mitä tuolla paikalla oli. Niin nakataan samalla jämympi kytkin tähän paikalleen tähän autoon ja sitten toki tulee
kytkiseteessä mukana uusi tämä laakeri. Niin näissä kytkiseteessä tulee mukana uusi tämä painelaakeri, nakataan sinne paikalleen. No, sitten lähdetään siitä taaksepäin. Tämä osio on selvä. Startit, kytkin pääsyintelit, kaikki ne pitäisi mennä ok, suoraan paikalleen. Sitten tullaan tänne takapäähän. Tännehän kannattaisi vaihtaa varsinkin tämä pikku tiiviste, kun se tahtoo aina vuotaa, mutta ei tämä nyt näytä pahalta, niin mä annan se olla. Mutta sitten tämä itse sifterin homma, tämmönenhän menee nämä samat osat mitä vanhempiin, eli pelissä ne voi hyötykäyttää. Tai sitten pistää uudet, kun on tämmönen ainakin varsin hyvänäköinen tuoreeko tämmönen, niin vaihtelee nämä tähän paikalleen. Mutta tässä sitten heti huomataan tämmöisen ongelman, että vaikka se auto oma sifteri tässä vanhemmissa, ne on tämän näköisiä, niin tämä vähän huonosti passaa tähän, liian kapia, ottaa tuohon kiinni, niin me voidaan käyttää näitä vanhoja sifterivarsia mitä on, tai sitten tätä telinettä. Eli me tarvitaan näiden lootien mukana tulee oma teline tähän. Tässä joku E90 manuaali, mä en muista mistä tämä on. Niin, tämä passaa tähän paikalleen ja me saadaan sifteri laitettua. Ja sitten onko se näköjään yhden vielä mokauksen meikäläisellä itellä, eli nämä vipstaakelit, niin tähän itse asiassa tarvii 2 näitä. Vanhemmissa riittää 1, mutta tähän pitäisi olla 2 näitä, niin tehdään jotenkin piritellä toiselle puolelle tämmönen näin. Mutta ei siinä. Näitä sitten moneenkaan korimalliin ei taida olla semmoista mikä menee suoraan. Ja varsinkin jos tämä dieselin loota, niin väärä kallistuskulma, niin tämä joutuu tekemään sillä, että katkaisemaan tuosta ja hitsaamaan kulmaa ja sopivan mittaiseksi. Ja monesti joutuu tekemään myös, vaikka olisi se bensalootakin. Mutta tuurilla saattaa löytää tämmöisen, mikä passaa suoraan, mutta yleensä ei. Eli tässä kohdassa mennään melkein väkisellä custom-hommaksi. Ja sitten toki tämä varsi kanssa sama homma. Jos on tämä dieseli, yrittää katkaista ja kääntää kulmaa, mutta monesti yrittää muutenkin katkaista ja hitsata sopivan mittaiseksi. Eli tässä mennään monesti sitten custom-hommiksi. Eli tarvitaan tämmönen sifteriteline ja lyhentää tuo kanssa. Sitten tämä takakiinnike taas, koska tämä on se dieselin loota, tämä on väärässä kulmassa, niin tämä pitää joku patentoja sitten. Mutta todennäköisesti tämä koko kannakekaan ei passaa autoon mulla. Niin ja sitten viimeisenä kardaani, se tämähän käyttää se 96 mm pulttijaolla olevaa sitä laippaa, eli tarvitaan se soppeli kumilimppu. Hommasin UFBin tähän näin, tulee tuohon ja otin tämän vielä pulttien kanssa, kun mulla ei näyttää näitä pultteja, niin maksoi muutama euro enemmän ottaa tämä uusi pulttien kanssa, niin otetaan se siitä. Ja sitten tarvitaan kardaani. Nyt taas tässä vaiheessa menee siihen, että monesti sopivaa kardaania ei ole mittansa puolesta, ehkä laippa saattaa löytää muuta. Niin monesti menee hitsaushommiin, eli katsotaan minkä mittainen ja hitsataan tämä samalla jaolla oleva laippa ja siinäpä se alkaa sitten ollakin. Aika moni juttu muuttuu tämän kanssa, mutta se, että jos näitä osaa tehdä, niin ei ole mikään ylitse pääsemätön homma. Mutta joo, ruvetaan puuttaa näitä juttuja paikalleen autoon. Joo, semmoista. Tosiaan tätä vauhtipyörässä tarkoitus käyttää, mutta tosiaan pitää vaihtaa tämä kytkimen pilottilaakeri tuolta. Mä en tiedä. Tuo on aika syvältä. Mä tarvitaan ottaa pois, mutta joo, katsotaan. Mä otan pois jos tuon tarvii ja sitten jos ei tarvii mä naputtelen se uuden sovitteen vaan tuohon paikalle ja otetaan kytkin kiinni. Jos ette tienneet, niin yksi mahdollinen tapa saada tämmönen pilottilaakeri täältä kampuran sisältä pois on jos ei ole siis ylosvetäjää, niin kastella paperia ja survoa sitä tänne sisään ja sitten tämmöisellä soppavilla ja pultilla pieksää tuohon reikään, niin se pitäisi pikkuhiljaa tämä laakeri tulla sieltä pihalle. Katsotaan miten käy.
Noniin. Sieltä pomppasi pihaan. Noniin, nyt pannaan putella tämä pikku spaceri tonne paikalleen. Pistän siihen pikkusen laakerilukitetta tuohon noin. Tehdään tuossa tonne. Nythän se pitäisi lyödä se kytkin paikalle, mutta haukkasin semmosen puutteen, että mullahan ei ole sitä keskitystyökalua tälle uudelle boardille, mikä tässä on, niin tää varmaan tuolla sorvilla pyöräyttää se, koska muuten tää on ihan perseestä tämä homma. Siinäpä se nyt on. Tää on vähän erilainen, koska tuo kytky on SAC-malli ja siinä on se levy, mikä estää sen pitkä normaalin keskitystyökalun käyttämisen, niin tää on tällä lyhyt, mihin pistän tuo pultti. Ja siinä nyt on teippiä, koska mä tein sen perus aloittelijavirheen ja en tullut ottaaksi huomioon, että mä helvetin kuuma tämä palikka, kun tämä tekee, niin tästä tuli aavistuksen liian pieni, kun se jäähtyi. Mutta tosiaan tuolla teipillä menee tuohon nätisti noin. Oikein hyvä. Sitten kytkin levy. Pistetään ketteriepesiä siinä. No niin, ja vaikka tämä on dieselikytkin, niin se menee ongelmitta bensakoneeseen. No niin, ja tämä kun on nyt SAC-kytkin, niin nyt vaan vapautetaan tämä lukitus tästä. Näin, ja sitten voi ottaa tuo keskitystyökalu pois. No ja ei muuta kuin vaihdatiko paikalle. Okei, nyt siinä tosiaan jos nämä laatikot vierekkäin näkyy aika hyvin kuinka paljon isompi mötkö tämä on tämä ZF, mitä tuo ketrakki varsinkin pittoussuunnissa. Mutta mä nyt siirsin tuo vaihekepin mukkulan tuohon ja tähän muutama teki. Niin jo tässä on tuo takakannakkakin tommonen paikallaan. Se näyttäisi tulevan about 10-15 senttiä taimmaksi, että katsotaan miten me tehdään tuo takakannakkain kanssa. Ja sitten laitoin uuden tuo kytkimen irrotuslaakerin tuonne. Siirsin tuon tapin tuosta loutasta, kun se lähti näköjään mukaan. Tässä ei ollut, mutta hei, tuolta pitää vielä tuottaa pois. Joo, mutta sittenpäs on kun törkkästään paikalla ja katsotaan miten siinä käy. Se vaan alkaisi olla siellä, menisi paikalle yllättävänkin helposti. Onko vaiheita siinä? Joo. Kyllä. No niin. Niin tosiaan yllättävän helposti meni paikalle, mutta nyt sitten tosiaan pitää tämä custom-homma jatkaa tästä näin. Elikkä ensimmäisenä pitäisi saada tämä aihelaatiko paikalle, kun nyt vaan tässä keikkuu. Ja alkuperäinen kannakehan oli täällä näin.
Mä en kyllä mitenkään muutenkaan passaa tänne sinne päinkään, niin meidän pitää tuo hylätä kokonaan. Joku tämmönenkin löytyy täältä, joka taitais mennä tähän. Jos tämän ottais pois, niin saattais mennä tuohon ja sitten siihen saisi jonkun välipalikan tehtyä, mutta vähän nihki aloin ehkä tämäkin pistää tuohon, niin vaikka tähän kyllä nämä pultin paikat passaa suoraan tähän lootaan ja itse asiassa näyttäis vissiin passavan tonne korin puolellekin. Jaa, kokeillaanpa hetki. Vähän mitään. Se saatais onnistua sillä. Se passas paikallekin. Mä en tiedä mikä tämä on. Jostakin tämä on tämä kannakeperäiset oli tuolla mikä tuo E21 mukana tuli tuo ZF-automaatti, niin sen mukana on ollut kannattava. Mä passaa tähän autoon ja mäkin itse asiassa aika hyvin kohdalla, että saattaa sekä patalla pystyä tekemään tämä. Jotenkin kehitellä tuossa tuonne matala tuo kumihomma, että mitä sille tekee, mutta tuo ainakin menisi ihan siitä tuosta noin vaan. Joo, minä pistää itse asiassa tuo kartani paikalle ja katsoa sitten linjaus sille, miten tämä korkeus tulee tähän näin ja sitten keksiä. Mutta sitten tosiaan toinen vaihtoehto, että tässä on alun perin tämmönen rauta tässä, että voisin tähän rautaan hitsannut semmoset alaspäin lipareet, mitkä tulee kumialle tuohon noin, mutta mä tiedän, mä ehkä tykkään tästä enemmän kuin tänä oimilta, niin katsotaan saako tämä toimimaan. Joo, sepä tosiaan nyt tämä oli vissiin E38 automaatin tämä kiinnike tosiaan, niin se näyttää siis tuo siinä menee nuo ainakin 2 pultipaikkaa per puoli kohdalleen tuohon noin. Kolmatta tuommoista kiinnikettä tässä ei ole, mutta tuossa ei haittaa. Mä totesin, että kaikista helpoin on tehdä tällä ja sitten minkä tuossa vaihilaatikon perässä oli se alumiinin kiinnike, niin vähän aikaa sitä mietin, että se ehkä olisi mennyt sillä poraamalla reikiä, mutta sitten taas meni niin keksi sen homman kanssa, että leikkelin vaan rauvasta tommosen pellin palasen, tai oikeastaan tuosta onkohan tuo 3 millin paksusta rautaa tuo, ja sitten porasin siihen reijät. Noille kiinnityspultteille ja se alumiini oli aika paksu, niin pistin tällaiset pultit. Mä vetäisin tuosta saaman ympäri, niin saa tonne paksun kiinnityksen sille, että menee orkkispultit siihen. Ja sitten vaan tein näihin kumiin toiset kulmaravapalaset. Leikkinin suuhun siihen niin. Sitten mulla on näköjään tonne E3-kasoista saatu kardaani, mikä itse asiassa ei joku tuon verran pitempi, mitä tämä E3 siitä hyvin lähelle menisi tämä suoraan tähän. Eli käytännössä tuosta otetaan pikkupätkä pois, niin mä saan siihen E3 kartaan niin tämä liitettyä. Niin kumminkin se on tuossa ja mä oon se tähän nyt siihen mahdollisimman suoraan. Niin suoraan kuin se tällainen. Tuolla tosiaan tuo hinkuttaa, älkää välittäkää siitä. Mutta se on nyt siihen tähätty niin suoraan kuin se saa. Eli tää nyt periaatteessa oikeastaan se on niinku muutama milli nyt ylempänä, mitä mä sanoisin, että se on suorassa. Mutta koska sitten kun tämä lasketaan vaihilaatikon kumien varraan, niin se painuu pikkusen, niin se pitää sitten mennä tismalleen suoraan. Niin eli nyt vaan mä täkkäilen nämä tähän kiinni tuohon rautaan, niin silloin ne on varmasti kohdallaan. Ja sen jälkeen lasken alas ja hitsailla ja viimeistelin tuon kiinnikkeen loppuun. Ja sitten kun se on siinä kohdallaan, voidaan napata tämä kardaani vielä pois ja sitten modatan nuo vaihteen siirtimet tuosta noin.
Joo, pimiä täällä alkaa tulla. Pimiäkö mörön persi? Niin. Ei tässä enää sillä hirviästi. No tämähän oli varmaan kaikkein hankaliasta tuo itse teline tolle kepille vaan. Ja sitten tiedä miten. Tuo vielä tuo siirin varsi vaan sinne, et ei kovin ihmeellistä, kun se ei oo vielä. Ei oo alumiinia sen, niin se on. Pelasit. Kun oli kaasussa oli jotakin. Niin se vähän vaikutti ja kyllä ainakin nyt kun tuossa niin ei tää mielekään niinku aivan niinku täydellistä ollut. Joo. Mutta se, että mä en tiedä mihin se on mennyt vaan mä pitää kyllä putsata asetonilla nämä kaikki. Vaan kun ei oo asetonia. Mä en tiedä mihin se on mennyt, niin mä vähän veikkaan se. Niin tuo sinneri jättää siihen. Niin mä vähän veikkaan se mitä mä vähän tekee semmoista mustaa, niin se on tuon tinneri aiheuttamaan. Oh. Perkele. Tuolla, että ei se niinku. Vähän on tommoista, mutta ei se oo semmoista ihan järkyttävää paskaa. Se oli siis sillä, että tämä on hapettu ennen kuin mä kerkesin niinku pistää sitä kiinni. Ja sitten tämä oli semmoista ihan tällä pikkusesta kraateria. Mä veikkaan, että tuo olikaan mikä on, niin se johtuu tästä tinneristä. Niin kun onhan se vähän tommonen, että se ei. Tämä vaatii ihan absoluuttisen puhtauden tämä alumiinit sitten se alumiini on niin vittumainen niin kuin tässäkin, kun tämä on ollut joskus öljykassa jossakin tekemisissä. Niin se on vittumainen, kun se immee. Niin se on, siksi mä oon vetänyt nämä tästä koittanut vettää tuosta. Niin. Olisikohan se siinä? Mitä sanoo? Ei katkennut, se on hyvä. Eihän tähän niinku ihmerasitusta tuu. Niin miksi kun kävin Motonetissä, niin olin menossa ostaa öljynsuodatinta rangerin. Ostin sen ja sitten ostin sitten kyllä paljon kaikkea muutakin semmoista ihan turhaa paskaa, mitä piti. Ja oli sitten joku toinenkin juttu, minkä takia sen piti mennä. Niin pääsin muhokselle kotiin ja sitten hetkinen. Voi vittu. Se on nyt onneksi, kun se on tullut siihen Ritaharjuun se Motonetti, niin ei tarvitse aina Vasaraperälle asti ajaa. Joo, se itelläkin passaa paremmin. Ainakin on vaikuttanut, että siinä on ollut siinä Ritaharjussa paremmin hyllyssäkin niitä tavaroita. Jep, sielläpä se nyt möllöttää. Sitä näkyy oikeastaan aika hyvin, kuinka vinossa se on tuo vaihelaatikko tuolla noin. Mutta siellä nyt kaikki paikat, mitä tarvii. Tämä tosiaan, mikä saattoi löytymään tämä kiinnikin, niin tämä oli justiinsa oikea niin tämän kanssa käytettäväksi. Mut sitten siellä on tosiaan tuo, minkä tein tämän kustomikiinnikkeet, eli mikä periaatteessakin mahdollisuus sitten se passaa tuonne paikalleen. Sitten on tuo, minkä itse asiassa sitten tämän muokkaamista ei tullut tätä videota, mutta tämä on
normirautaa. Mä sen katkaisin ja sopivan mittaiseksi ja hitsasin semmoisen kulman, mitä se niinku sai tuolta. Tuossakin vähän ehkä hoksaa sitä, että se kun mä vaihdelaatikon kallellaan, niin se menee vähän niinku tonne oikealle sivuunkin nuo kiinnikkeet tuolla, niin ne vähän vettää tonne sivulle päin, mutta ei se mitään, ne on kaikki siellä paikallaan. Sitten seuraavaksi vielä kardaani tuohon lyhentää. Sekin oli tommonen E38 kardaani, minkä mä otin tuohon ja se ei tahtunut tuohon sorviin mahtua, niin mä sen lyhyen, niin se on täällä näin sorvissa, eli tämä oli tämän mittainen. Mä itse asiassa taitaa olla, ei samasta autosta, mutta samanlaisesta E38, mistä se oli se vaihteiston takakannakekin sattui löytymään automaatista, niin tämä on semmosen kardaani. Ja tässä oli joku 6-7 senttiä oli liikaa pittuutta, niin mä otin sen verran tuosta pois ja vetästään vielä tuohon hitsisauma tuohon noin, niin eiköhän nämä custom-hommat tähän alla selvää. Pikkasen maalia päälle. Tässä on sitten tosiaan, tässä kumilimpussa pitäisi ainakin olla nuolet aina tuohon mistä se tulee kiinnittämään kohta, niin nuolia kun seuraa, niin nämä pitäisi mennä oikein päin. On niin. Se vasta tuli paikalla, niin ei muuta kuin kokeilemaan. Sepä nyt vaillattikoswappi tehtynä ja tässä nyt oikeastaan kohta pari viikkoa tullut tällä autolla ajettua, että on pitänyt katastaa ja tehdään miljoona pikku korjausta sun muuta, mutta
vaihelatikon kanssa ei ollut mitään ongelmaa, se on pelannut tosi hyvin tässä näin. Elikkä tää nyt aluksi on pelkästään, että nuo 1 ja 2 ja 3 kun on vähän lyhkäisemmät bensakoneen luotossa, niin että niin ne olisi liian lyhkäisiä, mutta itse asiassa ei ole liian lyhkäisiä, vaan parempi on vaan tuolla, että tässä vähän oli semmoista, että oli minusta vähän vieläkin pitkän tuntuiset välitykset sillä vanhalla lootalla, vaan nyt tämä tuntuu oikein mukavilta tähän autoon nämä välitykset, ei sen puolesta. Mutta ei kaikki ei ole ihan vielä täydellisesti, tuo nytkin varsinkin se on pikkusen turha on-off. Se on toki nyt tässä ajellessa parantunut, mutta mä ehkä saatan siihen se CDV-venttiili vielä pistää paikalle, se mikä on sieltä poistanut se. Onko se Clutch-Delau-valve, mikä nyt onkaan. Ja varmaan kuulitte vielä tuossa tuon ujeluksen, mikä kuuluu nyt, niin on ollut vähän aina tässä autossa tuo ujelusongelma. Mä luulen, että se on se perä- ja vaihelaatikko ja kartaani se muuta, vaan nyt kaikki on uusittu ja kartaanikin pariin kertaan ja tuo ujelus on silti täällä, niin ehkä se on sitten takaperälaakerit, niin pisti takaperälaakerit vielä tilaukseen tähän vehkeeseen. Mutta vähän niinku on-off kytkintä lukuuttamatta mä pelaan tosi hyvin, että mä tajan vaan se kokeilla, olisiko se CDV-venttiili siellä auttais tähän hommaan, mutta muutenhan tämä on kun ajelee nyt menemään tässä näin. Silloin lailla, että mä tekin siis tosi hyvin minusta nyt nämä välitykset, että nyt ei oikeastaan kun täällä ajellut, niin ei voi sanoa, että välityksessä on mitään moittimista ja tämä 6 on täällä vielä oikein hyvä lisää tähän matkaan jo, että on tosi tyytyväinen tähän vaihtoehtoisvappiin ja sitten vaihelekepissäkään nyt ei ole yhtään väliä missään, että on tosi jämäkkä niin joka suuntaan, että unelma on nyt tuo vaihekepi tuossa noin, niin vielä jos vaan teillä mahdollista tehdä tämmönen 37 DZ tai BZ swappi, niin suosittelen. On tosi hyvän tuntunen loota, että kaikki ne räminnät ja röminnät ja vaihekepin välyydet ja mitä oli, niin katosin tällä vaihellakkaan swapilla, että nuo vaihekepin osathan mulla on edelleen vaihtamien osat samoja mitä oli vanhassa lootassa, että ne oli niinku täysin virheettömiä siinäkin, mutta tällä saatiin tämä homma kuntoon, että pitää vielä nuo laakerit vaihtaa, että sanoo ulinat tästä kurriin mitä kuuluu, mutta eiköhän mä sillä